EASL 15. Mun piti nyt näyttää tässä ihan heti alkuun tämmönen juttu, että nyt se sitten tuli. Me ollaan paikassa. Me ollaan paikassa täällä. Kattokaa tota kausirekordia. Kenen ansiosta kausirekordi? Joo. Rottadeen, Jutspe 2000 ja Punt 198. Jotkut niistä kahdella ajalla ja Puntilla tuli johonkin niihin vikoihin peleihin silleen, että kausirekordi on 6-0-0. Mä tsemppasin ne huippuun asti. Elikkä vaikka edellinen video päättyikin kamalalla tavalla, niin nyt olemme lähdössä hokemaan sitä ultimaalista voittoa ja ykkösdivarin mestaruutta. Ja porukkana meillä on ihan ultimaaliset äijät. Kilon Punti, Esa Lindeli, Joel Myllymäki, Tyler Meyer, sitten tänne tulee tämä, minä, joku. Pelipaikat on samoja, millä me voitettiin silloin aikaisemmin viidellä äijällä. Ja heti löytää matsin, sieltä tulee tämmöset kuin Master Boys. Meillä on Rockfordin kopiopaidat. Mehän pelataan tämän kierroksella kausi loppuun tämän, mitä tapahtui perkele. Ja Remo ei vissiin sit saanut siihen mitään vastaan. Näin on. Voi jäi. Eihän mulla olla lankaava heti alussa. Meillä on nyt englannissa silleen, että se opettaja lähtee jonnekin matkoille. Mitä vittua nyt? Oho, bugi! Mitä teet? No, mä en oikein voi kontrolli, mä en voi jäpä nähdä. Se oli tolleen aamumaisesti tuota no, laitettuna. No, mä en pysty tekee mitään. Tuota Jankoni tää korjaantuu sitten. Noniin. Vituneeha. Ei lasketa tätä sitten sinne. No ei lasketa, kun mä en oikein voinut tehdä yhtään mitään. Kaikki tästä tuohon TV-ruutuun, niin se nollan siihen yhden kohdan. Ykköset tilalle pitää kirjoittaa siihen eteen, että aistit häviä. Jumalauta sana. Sä puolustit loppupeli, sä et punaviiva, niin ne nouse. Jos nouset, niin me ei vastata seurauksista. Pukukopissa tapahtuu kauheaksi sen jälkeen. Joo. Varo. Brutal. Musta tuntuu, että mä oon ihan hukas täällä oikein pakin tontilla, kun ei oo enää, ei saa olla enää syöani. Niin... Mikä? Syöani. Niin... Eikö sä tiedä, se on väri? Onko se joku pelityyli vai? Turkoosi. Voi. Kyllä on niinku kasvi tuo, mun puhuu väreistä tolleen, kun... No vittu. Mene nyt. Hyvä, kun... Ei lasketa, jos niinku mä hävitän tämän. Ja naisten peli. Eiköhän mulla tuu sit päällä. Oi, paska maali! Joo. Siis tää on eka kerta ESL historiassa, kun saadaan legit maali längeistä. Kyllä. Oi. Mä ei tee. Jokelle ei se oikeesti näin. Mutta ei se osaa vaan tehdä. Sitä ei se saa edes sadaa sitä yrityksestä yli. Täs nyt voi leipä vai? Voi sepä grillillä tehty. Ei ku pisaa. Oho. Leivän paas. Meni kirosanaksi. Leivän paas. Vittu, junteille joku voi leipä kaatit, on se hyvä viesti juttu. Miten ous, jos otettais korvalle kiertoon ja ostettais sadalle kylttikettä? Eikö Remolle oikein rauhannu? Remolla tätä on... Eikö mä vaan kattelen näitä statsei täällä. Oho. Juu. Tää meidän 5-peli jotenkin toimii. Tästä joo. Niin, kun on semmonen selkeä arvoeristus, kuka jää alas ja... Kuka niitä ehtoja jakelee? Koittaa hakea tonne paikkaan. Tuonne kaksi raitin syöttöpaikkaa niinku. Meillä on selkeesti tuo pelirakentaja tuolla näköjään jonain leftinä tyyliin. Noit syöttelee tohon keskustaan sitten. Sadeki on tommonen ylimielinen pelaa jollain viivaa, no ei. Hyvällä nimellä siellä. Noin se tän nöyrä pelaa Esa Lindeli. Mut Lindelhän on parempi kuin Maier. No oli hyvä joukkue, kyllä koittaa takraa toisia siellä. Se oli sankariviitta tarjolla. Eikö sä nähnyt sitä? Mulla, kun mä pistän sen viitan selkään, niin se kampitus, muuttuu kampitus näkymättömäksi. Oi, siis siis... Tuo. Jos sä sit vielä katsomaan onnistunut kääntämään. Onko se olisi kyllä
Jos peleissä vietetään jumalatonta meininkiä, otteluvalvojat raportoivat kurinpitäjille, joka vie lapsilta ja aikuisilta joulun ilon antamalla isille pitkän pelikielon ja niin ison sakon, ettei tuhmuuksia tehneen joulupöydässä ole kuin kimpale livekalaa. Koo, no niin, siitä voisi jatkaa pelaamista. Sitten se lehti pois. Jallu tilalle. Hyvä, Lindellä alimpana. Ihme on tapahtunut. Ne mainittiin. Lekavaleri on sanonut, että ei vittu mitä paskaa, kun siis sehän pelaa oikeesti mikäkin paska homo vittu, se on ihan paska. Alussa se tuntui, että se olisi hyvä, mutta se oli tunnetta siitä, että pomppii. Kiitos, siteerasit minua. Oikeesti siteerasit merkarantaa, muista sä siteerasit oikeesti merkarantaa. Brutaali pomppu, ränkin pisteis. Ränkin pisteis, jos heittää vähän vitsiin, se on aika brutaali. Se on tapu. Jokala voi itse, älä vaan syötä. Hyvä. Snipe. Kato, mulla on tän näköjään. Hieno maali. Valta. Hehe, sieltä se tuli. Moi sadan. Niin. Ei se kyllä kiekkoa yleensä huita. Se huita. Mitä? Parantanaan katsomaan. Se menee läpi ja se luulee, että se heittää sen katsomaan. Hän mä ois koskenut kiekkoa. Siis tuo on aika brutaali. Se meni läpi tuosta kaukalon reunasta. Mä kävin hutiinsa tolleen välillä. Älä. Nura joku meiniak tuolla. GTA maniaks. Mä oon puolustaja perkele nyt sitten. Hei, otetaaks kisa? Mä oon alempana kuin sä. Mä. Tapellaan siitä. Tapellaan. Oho, johan oli. Brutaali. Joo. Noniin. Koitin vetää. Hyppäsi ihan. Ei, se kääntyi mulle puisoo. Aistilt meille. Tää on tunnet siitä, että pomppii. Sanoi Mertaranta vuonna 2008. Oi. Paskamaan ei ollut mulla syötä. Siis se oli mahtavaa tuo. Se ei ollut edes lätty millä syötöllä mä laitoin. Että se oli tämmönen... Se oli taiteellinen sivahdus. Nää vetää vähän liian hienoa mun mielestä. Tunnet siitä, että pomppii. Ihan paljon on ehkä pomppinut kuitenkin, mutta toivotaan, että se on vain sellaista tunnetta siitä, että pomppii ja sitten panee kiekon hakkeen! Ottee vaan. Panee hakkeen. Se ei muuta keksi. Mutta kun Lindell Esa taklaa takaa tai... No. Esa ottaa takaa. Mä pelastin yhden maalin, niin kyllä mä nyt jäähyn saan ottaa siitä. Saat. Jotain muutakin, jos haluat. Esa sai haluamansa. En edes tajunnut mitä tuossa mä kerrit. Kyllä näyttää nuorelta päävalmentajalta, mitäs kun... Joo, näyttää tämmöseltä mäkkäri entiseltä työntekijältä. Niin. Puku on homojen vaan, että työmiehet ei pukuja käytä. Ei ehi. Sä tuu potti... Maniac yritti snipea. Se ainoa potti nuri. 3-1 voitto. Ja näin on, että olemme saapuneet tilanteeseen, jolloin... Kaiken kaikkiaan näyttää erittäin hyvältä. Joo. Kun täältä nähdään kausirekordi 7-0-0-1 divarissa EASHL:ssä ja meillä olisi 3 ottelua, tai siis 3 kausipalloa, sanotaanko näin. Lentopallotermeillä. Ja näin meillä on sniperi ykköstähtinä siellä. Jotenkin tuntui paluu NHL 15, paitsi että hän oli lefti jotenkin käsittämättömästi. Oli pientä, lievää viemistä statsista, kummalla... Oli tuo aika brutaali maali tuo. 0/3 YV siellä. Noniin. Brutaala. Jos voitetaan, niin mestaruusbiisinä on Thanks Termi. Okei. Okay. Alle 30 sekuntia. Mun mielestä se voisi olla Santeri. Tiedätkö mikä on hyvä kans? Pata sydän. Jos se alkaa, että jos käy tuuli rannikolta, niin se ei ole hyvä. Se vois kyllä olla, että... Semmonen, että sinä ansaitset kultaa. Mennään. Ei. Moi moi. Juntit. Mennään koskaan paljon. Haetaan Remolle hiljentäjä täältä. Peacemakeri vähän täältä tai... No niin, menny brutaalisit pois. Joku menee koskee maalia, niin tulee semmonen peacemaker-mies siellä. Maali vahti.
otatte kivikasvoja tänään? Ihuu. Lyökö me totta kaksi? Ei. HC Mustasuora. Oho. Hermot ei kestä. Oxfordissa. Okei, sanotaan samaa harrastusta tekevä. 30 sekuntia. Siinä on hyvä maskimies, vähän oli siinä. Ottakaa kiinni sen. No. Voi jumala. Tekee. No niin, noin hyvä, just näin. Koko missäs? Turpaan tommosta. No, mikä numero se oli? 22, okei, okay, hyvä. Pelinumerossa oli hänen numeronsa. Me ollaan kyllä aika tulituksessa tällä hetkellä. Hei, no. Ja sitten vielä mennään pyytämään, kun saatais... Ei varmasti oteta aloitusta tänne. No, me saatais tää pei rauhoitu. Rauhoitettu. Siis tää vaan kiihtyy entistä enemmän. Kiihtyminen on eksponentiaalista. Mitä vittua? Työmiehet ei tommosia sanoja käytä. Remo, hyvä! Eka mies, Remo Gone. Kyllä mä sanoin, että aikamoista aistilttia. Brutaalia semmoista, jos me tehdään maaliko. No. Lindel. Nyt ne myrkkiraudat käteen. Kuka se oli, joka ajo? Botti. Hei. Sadamällä. Sadan on kova paine. Se ei oo päässyt pitkään aikaan tyhjentää. Oi! Juhuu! Onko se ettemä sun? Vastenmielistä, kun aina kun Lindell tekee sen maali, niin hirveet takana nousee tuolla katsomassa, että Lindell fan club. Ilaa Lindell. Kattokaa nyt tää. Brutal. Tää on vähän ilman liukkaria nyt taas vähän vedettä. Niin, tää on vähän semmoista, että auto ovi irti ja läpsitä vaan. Sulle pitäis joku liukka repullani tossa, kun ei nyt... No, voi jumalauta, mikä paska. Kannattaa joku leluukin ostaa, niin saattais vähän motivaatio nousta. Nyt vittu otetaan ohjat meidän käsiin, perkele. Tommosia paskamaleja ei meitä vastaan tehdä. Eka se käsi. Josta... Sai toi ansaitsemas hiljaisuuden. No! Vittu ei meillä sitä tommoset. Tähän meillä taas aistiltiin. Voi jumala. Mikä peruutta kun nyt valii? Koko joukkue hyökkäämäs mun kimppuun. Tos vittu jos ois ollut muuten jokke tuolla kulmalla. Kerrankin kun se ois onnistu. Brutal. Ei koskaan. Tää on kyllä, nää on kyllä aika kovia kyllä. Pitää vaan muistaa, että yhdellä kädellä pelaaminen on hankala. Jos se niinku se toinen käsi on täällä niskassa, niin... Joo, mä tajusin kyllä. Hei. Lepistä. Noni. Aistin. Joo, liimalla. Tätä ei kyllä lasket, jos mä hävitään tää. Toivottavasti, että meidän rekordista ottais, että niin tappio vaihtaa voitoks. Jumalauta. Mali. Mitä? Paska. No, ei. Se oli kyllä sisällä. Tuomari. Siis nyt mä vaadin videon tarkastusta. No, väki, musta tuntuu, että siinä on kuoli meistä joku putsoppa. Eli minäkin vielä, siinä on neljä jätkää. Me saadaan highlightteja tehty paikoista. Tuota on ainakin muuta rima. Oi. Ei siis... Jaa. Saako punktsopista syötään? Kiitän kärsivällisyydestä. Tää on paskapeli, jos seis. Voi. Sato nyt. Se on koko pelin halunnut päästä tyhjentämään. Hyvä. Noni. Ja sit se on tommonen saatana. Ujo. Pikku pojan ekaa kertaa pääsee. No mene nyt, no. Mulla on nyt sen kanssa vähän välei selvittämä. Oi, oi, kala. Tätti. Iso vonkala.
Jokke ei kiinnosta pelaajaa. Malita. Mä koitin Jokella. Noniin, 1-4-8. Otetaanko aikalisi? Otetaan. Joo. Tuntuu se noin hyvältä? Tuntuu. Noniin. Koita sitoo jo Jokelle. Ja Jokke, älä syötä. Ei, mut katso teka minkä otteen se ottaa. Niin otat vaan nopeasti. Joku lähtee kyllä varmaan kärkkyyn. Mikä? Toinen jähdyin. Ui. Meillä on liian kovat paineet tässä nytte. No niin. No ei mulla ole. Ei saa mennä yli yrittämistä, muuten ei tuu mitään. Mä sitten, kuule, kuhan saan kiakon. Oi! Snipe! Hieno. Se on episodi 15 ja Jokke on yhtäkkiä vaan snaipannu ihan huoleen täällä. Mistä tuo oli? En mä tiedä. Siis, miten se saa tommosen laukauksen? Kattokaa nyt mistä toi lähtee. Se oli tämmönen ujo. Mut kai toi oli maalitykki nyt kuitenkin. Siis tää on ihan ohjus. Hei, meillä on brutaalisti vielä aikaa tässä. No niin, hän mä aistin maalitestään. Ja me ollaan YV:llä. Joo. Niin, mut ei saa tulla tässä nyt vielä mitään. Ei, kun pakit jää alas. Joo. Mä jään alas. Niin, sinä. Pakit monikossa. No. Me ollaan taas siinä 15 pisteessä. Mm. Tulee tässä taas semmonen jatkoaika. 15 pistettä. Tää ratkee paskamaalista. Niin. Se ratkee. Jos me voitetaan, niin se on Jokeen snaippi, mä luulen. Mä voisin sanoa, että se on 100 maali. Oikein. Sada, älä vaan. Jokeilla on matalimmat kertoimet, mulla on varmaan korkeimmat. Sada jumalauta. Oi, että mikä puolustus. Nyt ei saa kyllä innostua tästä. Työ. No niin, voi jumalauta. Mulla on siis se koulun takapihalla vähän asiaa. Nyt niitä viuluja. Meni se tommosen sentti yli to. Niin vetikö se lättyyn tosta? Joo, se meni sun joku sentti. Ei se varmaan lättyä vetänyt, kun se voi vetää R2-sellakin semmoseen syötö, että se menee just... Eikä se meni ihan niinku Remon maina viedä sit mun mailla sit niinku... Mennään sottaa se yks piste. Se meni 100 perseestä maaliin. Menikö? Meni. Niin muuten meni, se olisi mennyt huti. Voi jumalauta. Voi brutaal. Oliko taas paskamaa, eli ratkes, joo. Perusmaali, mutta joo. Miten se tuli, niin se oli vähän... Joo. Sen. Täällä on meillä kaikki heittäytyneet edessä. Sitten tulee ensin syöttö. Joo. Ja perseestä maali. Mä käytän tässä. Pitkän huikan, niin menee peli hyvin. Joo, mäkin käyn kyllä hakemaan. Mutta kun ei täällä tule mitään muita vastaan. Voidaanhan mä aina säästää keskiviikon kierrokselle. Siis mulla ja osittain ja sitten myöskin tuolla Puntilalla olisi kiire. Mihin? Läksyjä. Lukee. No lukeminen saa odottaa mihin Remolla on. No. Meillä ei oo kiire. Takaraja huomenna. Me mennään pellaan sinne samaan turin. Ei tullu. Juu. Karelian Eagles, nää olis varmaan vielä kovempia. Niin varmaan onkin. Mutta kunhan jätetään kaikki sinne kentälle ja ollaan sitten... Jos tästä tulee häviö, niin... Me pelataan silti. No, ei, kun seuraava peli, niin menee keskiviikolla. Uskolliset fanit varmasti katsoisivat tämän osan ja se vielä jatkuisi. Niin. On hyvä. No, pitääkö lyhyä? Ei heti alussa. Siis joka pelin alussa tää on tää 100. Me oltais lähetty kyllä alussa. Oispa vaan tullu se maali. Jotas tässä sada voitu hakata puhukopissa. Mä näyttää vähän työmiehiä. Joo. Nää on työmiehiä. Jokke. Ei jumalautas. Nyt kyllä voisin sanoa. Sä valitat Jokelle aina, mutta... Siis Jokke ois tehnyt siis tuo ihan varmasti. Siis tuo maalivahin hyvyyttä. Sun huonoutta. Nyrkkirauta nyt. Esiin. Onks nää tehotytöt? Onkohan tehotytöt vielä ekaisessa pelaamassa? Ne on. Uusiin konsoleita ei perkele osteta.
törkyä. Niin ja sen lisäksi alakerrassa olisi lettuja tarjolla. Oli, se, oi, sehän oi, olisi... Räiskäleitä, räiskäleitä. Ei, ne on lettuja. Syötin. No niin, nyt on ihan paineissa. Joo. Vaareja emme tiedä, mutta... No niin. Ei vittinyt vettää. Tää on silti vasta 0-0. 7-0. Hyökkäysalueen edes viemistä. Oliks Jokke sulla mulle jotain asiaa? Joo, että sä oot vasen laite ja sä oot koko ajan oikeassa laidassa. No, jumalauta! No... Remotien vetää. Mitä siinä on Santeri tekee siinä välissä, kun... Siinä on kaksi lehtiä, jotka on suunut tehdä maaliin. Sitten siihen Santeri tulee... Oi! Paskamaali. Missä kiekko? Ei ainakaan mun housussa. Ei me, ei. Kylläpä pyörii, kun... Hyrrä! Ruolukka pillussa. Hei. Sido. Joo, köydet on valmiina. No et sä sitonu ees äsken. No. Jos ei siitä, jumala. Ei. Jumalauta. Näyttää siltä. Tuommoinen samanlainen kuin Jokke veti ympärissä. Tavataan keskiviikko. Ei todellakaan, kun me pelataan tän jälkeen. Ei pelota. Ei sulla mihinkään kiire. Siis nää on oikeesti tosi huonoja. Siis... Mä en piakkoa pyydä. Pitäisikö snaibata? Mitäs tääkin on saatana tehty? Syöttely suosittelisin. Turpaan tommosta. Artsa. Ne Jokkea saa ajella. Kuinka se on nyt kierroksella mennyt? Annapa lähtee vastaan tuohon aloituksen, kun ei sieltä muita. Tossa olisi voinut hakea... Joo, siellä oli taas joku pesäpallon pelaaja. Oi, paskamaali! Näkynnessä. No onneksi on kaksi paskamaalia. Molemmilla on tullut yksi. No ei! Kuinka monta maalia Jokke on tehnyt jo tänään? Sillä on saatanamainen tuuri. Mitä? Sano. Aika palas, kun mä saan mun tän kauden maalit tän. Minä? Sitten mua. Tuomari, hei, tuus katto. Tuus tänne, niin tasapeli riittäis. Kuha ei vaan päästä paljon maaleja. Kuha ei päästä maaleja. Niin. Hankittais kuha tonne maali vaan. Päivä huonoin. Sinne loppuvideo menee. Ei, se on vähän ylimielistä pistää oma järjestelmä. Niin. Ja taas ratkaisu erään tasatilanteesta. 15 pinnaa. Tasaiset statsit. Ei ole kahdet kontrolloituu peliä ollut tässä. Hyvä, pane. Oi! Vittu, mikä paskavaali kuningas. Ei tän. Ihan hieno. Ei ollut. Ja oli siis. Sä oot mun laidassa. No miksei sitä tää rysty? Oi, nyt ratkes. Aloitetaanko juhlat? Pistetäänkö Dunkstormi soimaan jo? Ei vielä. Remo, sulla on vähän liikaa nyt juhlafiilis. Saattaa saa keskustella. Me kustataan vielä. Pane. Ei. Dunkstormit. Ei vielä. Nyt! Ei oo kerrakaan, no... Dunkstormi! Ainahan nyt yksi luoma pitää olla tiimissä. No nyt viime, kun meillä on kaksi. Luulen, että ne voittavas vielä. Eiks ne kuule Dunkstormia tuolla taustalla? Niin. Meidän valmentaja soittelee sitä tuolla vaihtopelaajia. Niin. Luomat! Lindel alimpana! Tää tulee videolle. Kuule Rissanen, tuus nyt appelle. En tuu, mä en. Tuus nyt äijä hei. No, kyllä. Matkaa nyt. Noni. Tuuletus. Ai loppui. Voitettiin! Oi, trofi. Noi, nyt se tuli. Sinä ansaitset kultaa. Mitäköhän toi on vaan pronssitrofi? Niin, en tiedä minkä takia se oli pronssi.
Meidän maalivahti tähdistös, jaaha. Ketkään muut kuin Myllumaki ja Punti ei tehnyt tyli pisteitä. Mulla oli ainakin yksi syöttövistä. Joo. Perkele. Että näin kävi. Tiedättekö sitten mitä? Juu. Että keskiviikkona ei oo kierrosta. Kui ei? En mä kuvaa. Miksi? En mä kuvaa enää näitä divarimatseja. Hip. Mm. Eikö se ole sitten se, mikä se oli? Tammikuun pudotuspelit. Sinne siis. Käy. Mut kyllä tänne voi pelaamaan mennä muutenkin sitten. Striimikin voi olla ihan paikalla. Niin. Striimaa, pakotetaan. Niin. Sä et itse päätä striimaaksi. Kyllä mä itse asiassa päätän. Ei sun oo minkäännäköistä päätösvaltaa. Sinähän et täällä niitä ehtoja jakele. Jumalauta, Johanna. Onks loppu sanoi videolle, nauhoitukselle? Ei. Jos jokke menee pakiksi, jos sitä painaa, niin se peruuttaa. Ja missä ne ei Toi on pakko pistää videolle Heinäsekkojen kanssa. Brutaalia. Remo. Sano ei mitään tyhmää. Mä loukkaan noin toistamiseen kettäs pelissä. Haukuttiinko sua? Sanottiin Remo vitu homo. Tuli kyllä hieno tuo mun maa. Päivän huono hieno. Turpa kiinni! Te olette kivikasvoja tänään. Aleksis. Joo. Kiven päivää odotellessa. Eikö se on tammikuussa? En mä tiedä. Musta tuntuu, että se on teidän joka päivä.